täällä oikein sallastetaan? Me tässä vain. Olemme katsos merirosvoja. Minä olen Kurkunleikkaaja. Se kuulan olemme kassa. Me kaivamme Persuksi. minun tonnotellillani. Hölmöilkää jossain. Aja yli vaan. Minä en todellakaan aio hermostua. Minä aion antaa niille opintotulen! Vituttaa taas. Helvetissä. Ja aarrekartan avukseen, herra aarrekareen, neeran avukseen, saatanan retanin. Suotelako tässä nyt vittu perkele on saatanako vittu saatana Euroopan simulaattori saatana vittu. Huusiko joku täällä jotain? Katso mitä löytyi. Vastaa. He löytävät arkusta kiveksiä. Olen reipas puhumies. 90% varmuudella. Juhlakattausnalle puhja varten, paskamuna. Mikään ei voi mennä vikaan nyt. Katsokaa. Katsokaa. Onko teillä näkynyt rossoja? Murtovarkaita! Sitä ei se ole mitään varastamista, jos... Teitä pidetään varpaina. Olettamus on käsittämätön. Ulos! Salu! Rottajengessos!